parkanolaisia. Hyvät naiset ja herrat, Parkano on saapunut. Antakaa raikuvat huudot ja taputukset. Nimittäin viime keväänä meillä oli suuri ilo ja kunnia tehdä yhteiskonsertti parkanolaisten kuorolaisten kanssa ja se tuntui niin hyvältä, että me ajatteltiin, että voi, kun se unelma toteutuisi, että me saatais tulla yhdessä teidän luokse. Voi että, siellä ne on. Kiitos parkanolaiset. Mut hei, onks täällä isosia tänään paikalla? Kuinka paljon iso? Hei, annetaanko isosille raikuvat aplodit? Ja uskallan sanoa, että Suomen luterilaisen kirkon puolesta kiitos isoset. Hei, tää seuraava laulu on osaksi tehty sinulle, isonen. Kiitos kun teet sitä työtä. Ja sun tehtävä ja meidän tehtävä on yksi, rakastaa. Katso ympärille, keitä siinä näet. No, joillakin on tarve päästä näyttämään. Heitä kaikki seuraa, he saavat huomion. Mut lopulta sä huomaat, he aivan yksin on. Lopulta sä huomaat, he aivan yksin on. Jotkut tahtoo kantaa viittaa sankari, että hänet näkis kaikki toisetkin. Tiedä mistä puhun, olenpa itsekin. Viitan halunnut, jotta näkyisin paremmin. Tän viitan halunnut, jotta näkyisin paremmin. Jos osaat tää laulu, niin nyt! Mut tää on laulu sankareista, niistä arjen enkeleistä, jotka huolehtivat meistä, kun emme jaksa toisinaan. Tää on laulu sankareista, tekijöistä, hiljaisista, jotka toisen hädän huomaa, ovat valmiita auttamaan. Valmiit auttamaan. Katso ympärille, keitä siitä näet. Huomaatko sen, joka on hiljaa itsestään? Toisin kuin muu, hän huomaa väsyneen ja särkyneessä näkee kallis arvotteen. Särkyneessä näkee kallis arvoiseen. Hän sinut huomaa, näkee sydämeen. Tulee vierelle ja sua kuuntelee. Hän äänestäsi kuulee yksinäisyyteen ja hiljaa huokaa rukouksen luojalle. Hän hiljaa huokaa rukouksen luojalle. Ja nyt halli laulaa! Tää on laulu sankareista, niistä arjen enkeleistä, jotka huolehtivat meistä, kun emme jaksa toisinaan. Tää on laulu sankareista, tekijöistä, hiljaisista, jotka toisen hädän kuulevat, ovat valmiita.
Hei! Mä oon monen kertaan sanonut, mutta se on iso juttu mulle, että sain olla tänään tässä teidän kanssa. Mä oon täällä kyllä huomennakin ja tänäkin iltana. Tuolla 3. kerroksessa on mun levyjä myynnissä tän konsertin jälkeen tonne iltaan asti. Kunhan mä täällä selvitään, niin mä tuun jossain vaiheessa sinne. Ja huomennakin olisi kiva nähdä iltalla, koska on hyvä olla tässä. Keskellä kylän tietä mies jakaa evästään. Tulkaa kaikki nälkäiset, ei tulkaa ja syökää. Ei minulla paljon ole, mutta lahjaksi kaiken sain. Sinullekin lapseni, voin antaa tämän vain. Vanhan miehen kasvoilla näkyy vuosien riima. Paljon aikoja nähty ja lähin käynyt tiimaa. Hän itsekin on nälkäinen, mutta silmin loistavin. Sano, ota poika leipää, voiko äitisi paremmin? Ja hän nostaa katseen taivaaseen, hiljaa ylös kuuluu. Kaiken sain osakseen, on mun vuoro muistaa. Nostaa katseen taivaaseen, hiljaa ylös kuiskaa. Yhden sanan, laula mun kanssa. Tutut perhe muualla, mutta sano tänne jää. Ei minulla paljon ole, mutta lahjaksi kaiken saan. Siis lahjana haluan auttaa, missä apua tarvitaan. Paljon uutta ja joskus surettaa, mutta lupaukseesi tartu, sanasi voihan luottaa. Hei, tänään olen valmis, tahdon oman osan antaa, että ihmisissä tilaa sais rakkaus, joka kattaa. Ja hän nostaa katseen taivaaseen, hiljaa ylös kuiskaa. Paljon sain osakseen, nyt on mun vuoro muistaa. Nostaa katseen taivaaseen, hiljaa ylös kuiskaa. Ja nyt yhdessä ääneen! Gloria! Gloria! Mitä? Gloria! Union kiittää. Taivaan isä siunatkoon sinua. Kiitos.
Kiitos Pekka Laukkarinen ja meidän upea taustakuoro. Annetaan vielä aplodit. No niin, katsokaas mikä Eerolla on. Se on tommonen Tepsin teepaita tykki. Saatiin tosiaan lainata meidän kavereilta. Joo, katsotaan, ammupas. Mihin suuntaan sitä vois ampua? Olisiko tonne? Anna mennä. Nyt lähtee. Oi! Wow, sinne meni. Onneksi olkoon. Joo, laita toinen ihmeensä.